Mennäänkö teitä ainakin? Mihin? Vessaan. Vai syödäänkö me tässä? No mun mielestä me voidaan syödä. Ei tässä ole kauan, kuten on syödä. Se. Joo, tän. Joo. Niin kuin Risto. 895. Joo. Vielä vaan säpäkämmin. Hyvä. Jes. Ja koita pitää se takapuoli mahdollisimman pitkään maassa. Toki se vähän sieltä nousee, mutta et se olisi mahdollisimman pieni se nosto. Miten meillä meni Annis? Mihin vai? Missä meidän vuokra-auto? No hei, mitäpä luulet? Mikä se on? Elää! Mitä se on? Ootu näytä. Meneekö hirveä? Siis joo, menee. Ei, mutta se on joku hirveä. Ei, mutta se on aika vaikea ajaa. Mutta kuvaatko Sani sen? Ei, se laittaisi ihan semmosen peiton. Ai, Sani istuu penki. Onko se toi? Ei. Se on toi pieni Opel. Ja siis toi on vielä et... Maistu kun Annis. Keikko. Niin maistu keikko. Stop. Ai ai ai. Onko? Thank you.
Kiitos.